No niin, hellure ja hellät tunteet taas ja koitetaan saada väliltä aikaa. Koittaa tää fillarihomma tulla vähän kalliiksi, eli hommahan lähti siitä, että tuli otettu itselle viime kesänä tommonen työsuhdepyörä. Eli tämmönen High Bike All Mountain 2. Sitten Poitsuhan innostui tästä ihan hirveästi kanssa ja jouduttiin sitten pojaallekin hommaamaan. Oma ei nyt ihan noin saakelin kallista pyörää kuitenkaan. Mutta tommonen Fitnordi. Tässä on valot myös sisään rakennettuna. Ja niillä vedää se tosta päälle, niin siellä takavalo ja etuvalo. Ja tuossa kun viime kesänä ja syksyllä ajeltiin tuossa Poitsunkaan, niin kyllä se hämärämis on sit kivempi, että sulla on tuo integroidut valot siinä. Ja pakkohan se on itsellekin saada samalla lailla. Ja kun kerta Yamahastakin löytyy sama ominaisuus, niin kyllähän nyt siihen pitää valo asentaa. Eli täällä on nappulaa. Sieltä löytyy nämä tietty perusavustus ja muut, mutta siellä on tämä valokatkaisija tuossa valmiina. Ja kyllä, lähdetään koittaa saataisiin tähänkin asennettua sitten valo. Nyt mulla on tämmöinen rimpulavalo siinä, halpa, mikä saakin nyt sitten ekana lähteä. Lähtee nyt ensimmäisiin. Mutta katsotaan, mitä nyt sitten syönyt toi valo. Eli tämmönen tuli Valostoresta hommattua viime syksynä Light 5 EP-tonninen. Kaikkia kypärävaloja löytyy kanssa muuta, mutta mä haluan nyt tähän fillari asentaa kiinteä valo. Tää oli viime syksynä ainakin ihan ok hintainen tuossa. Niin piti laittaa tilaten. Katsotaan, miten onnistuu. Joo, eli tämmönen setti, lamppu ja kaapeli. Ja semmonen, mä otin tähän tän Yamahan kaapelin mukaan. Nyt kun tää uusi pyörä on tuolla Yamahan PVX 3 moottorilla, niin tää kaapeli ei siihen sovi, eli mä joudun tässä nyppää se liittimen irti, mutta halusin nyt tilaa tämän kaapelin sen takia, että ja Yamahan kaapelin, että pystyy demonstroimaan uuden kaapelin. Mulla on tässä erikseen ostettuna tuo oikea kaapeli, tuohon moottorille tuleva kaapeli siis, ja tämähän olisi periaatteessa niin kuin lampun ja moottorin väliin tuleva, mutta tässä on tosiaan väärä liite. Kohta siitä lisää. Öppna det. Sieltä semmonen palikka löytyy. Light 5. Pieni DC-plugi. Kiinnike. Tämä alumiini, millä se tulee tuohon tankoon kiinni. Mitäs täällä on vielä? Okei, siellä on tämmöiset pehmikkeet tuohon. Ja työkalu, jes. Ja sitten tää kaapeli. Eli tää on noihin Yamahan vanhempiin moottoreihin tää liitin. Ja onhan niissä nyt vähän eroa. Eli mustaan X3 ja tää valkoinen on noihin X2 vanhempaan malliin. Saakohan tässä nyt jotenkin? No siinä nyt pitäisi jotenkin näkyä konkreettiset erot niissä. Mutta toki jos lähtisi nyt tosta helpommasta liikkeelle, niin laitetaan vaikka tuo lamppu eka tuohon pyörää kiinni. No, mikähän toi on? Onko tää joku 3 vai? No se 3. Tää on sitten tietenkin eri. Se on varmaan 4. Ensiksi miten tää tähän istuu? Jos laittaa varmaan toista päässä. Tuohon ja siihen sitten toi kumi väliin. Ottaako se tarpeeksi kiinni? Ei se muuten ota. Näissä kumeissa jotain eroa. Toi on paksumpi. Toi tulee siihen väliin sitten. Laitetaanpa se sinne ja sitten. Tätä tuon kännykkätellingin voin ottaa tosta ehkä hetkeksi pois, mutta
Sanon, että taas liian paksu. Ei, kyllä se sinne. Otetaanpa tuo kännykkäteline pois tuossa nyt ihan ensiksi tieltä. Sitten kun mä muistan, tuoltahan se lähtee nätisti. Alakautta, okei. Okay. Melkein sen tuohon kyllä tahtoisi. Joo, paljonkohan tätä kehtaa ruuvata. Tiedä yhtään millaista alumiinia nämä on, että paljon näihin uskaltaa. Tälleen parilla sormella kun laittaa siitä vähän momenttia, mutta ei se ainakaan liiku meinaa enää yhtään mihinkään. Sitten lampun vuoroinen. Niin. Helpoin vaihe olisi nyt sitten tehty. Se olisi hänessä. Sitten pitäisi vissiin ottaa poljin tuosta irti, eli johdothan löytyy täältä tämän kilven takaa. Ja eka poljin pois, sitten pitää ottaa tuosta vissiin toi pohja pois, saadaan toi pois. Ja sitten tuossa pitäisi olla liittimet suoraan tuossa alla. Mä varmaan testaan vielä ton lampun ennen kuin mä rupean pujottaa tonne. No, katsotaan. Sitten täytyy vaan olikohan mulla tuo sisällä muutos. Sisällä saattokin olla muuten tähän sopiva toi sarja. Pitää käydä katsomassa. Saa vaan tämän momentin suunnilleen kohdalle. Tai sitten vedetään semmoiseen sormimomenttiin. Sama se kai. Hetken, onko tässä tämmönen tuplavarma? No niin siis joo, just joo. Right. Sitten se on sen jälkeen tolla. Okei. Okay. Sen takia siinä olikin ne 2 eri momenttia tossa. Siellä on nämä 2 eri. Ja tää oli sit se paljon kovempaa. Koitais nyt tää sit saada tällä auki. Hehe. No, kai tääkin samaa suuntaan auki. Onks tää niinku toiseen suuntaan? No se sama suunta, no. Vähän voimaa vaan enemmän sinne. Ja nyt sitten pitäisi varmaan poljin lähteä. Se ainakin näin olettanut. Joo, ei se auta, kun vissiin lähteä kauppaan. En olisi tajunnut, että tässä on tämmönen ulosvetäjätarve tuohon polkimeen. En ole ennen joutunut irrottaa niin eihän mä saa sitä millään irti, se on siellähän tautisen kovaa kiinni toi. Mulla on tämmönen laakeri ulosvetäjä, mutta tää ei mahu siihen niinku millään muotoa. Mutta mä katsoin, että tuossa lähikaupassa niin on 8 € tuo ulosvetäjä tai 10. Niin täytyy lähteä käymään kaupassa nopein. Homma jatkuu kohta. Siitä piti ottaa nyt tommonen sarja saman tien mukaan. Ajattelin, että varmaan tulee muillekin tarvetta. Ja tossa on se sarja, mitä mä koitin etsiä. Mä en näkään ostanut nämä, mä oon vaan kattonut noita. Niin noitakin vähän tarvii vielä tuossa lopussa. Biltema. Nämä on ihan hyviä vehkeitä harrastekäyttöön. Nyt sanoo porukka mitä sanoo. Semmonen. Ja toi on nyt se, minkä tarvii tuohon poljihommaan. Eli mä en oo tämmöistä ennen kuullutkaan tiennyt. Toi tosiaan kiertää siihen polkimeen kiinni. Ja sitten tästä lähdetään työkalulla vääntämään, niin toi puskee sitten sen polkimen sieltä akselistaan pihalle. Aika yksinkertainen työkalu, mutta
Oletan, että tätä voi käyttää tossa. Toi eka. Noin. Sitten kierretään toi tuohon. Varmaan tuolla lähtee kääntelee. Sieltä se rupeaa tulemaan ulos pikkuhiljaa. Joo. Tätä ei tosissaan kantti lähteä millään ihme tee se itse keinoa ehkä välttämättä ropaamaan irti. Koska siinä on sitten riski, että sitten oikeasti hajoaa isosti jotain. Niin vääntää tuon akselin tai jotain muuta vääntää. Tää ei tosiaan paljon maksaa. Pelkästään tää työkalu, jos tän haluaisi vaustaa, niin tää on piltämässä 8 € pelkkä tämä. Että ei kantti lähteä sen takia kikkaile siihen mitään. Että millä pahimmillaan rikkoo sitten. No nyt meillä on poliin irti. Se kävi nopeasti nyt. Sitten haluttaisiin nää irti ja tuolta. No, vielä tuolta alta 2. Noin. Ja noin. Siinä meillä on nyt toi moottorisetti. Ja siellä polkimen alapuolelta löytyy nuo liittimet. Ja tuo lamppu tulisi sitten tuohon reunimmaiseen. Käsittääkseni kai. Niin, mä taidan nyt eka tehdä niin, jos mä teen sen johdon ja sitten mä kytkeen sen tohon ja mä näen sitten, että homma toimii ja niin edelleen. Tosta sivuun ja katsotaan sitten vähän, minkä pituinen tosta johdosta pitäisi tehdä. Tosiaan nämä meidän pitäisi yhdistää. Ja toki tuossa mietin, minkä verran tätä oikeasti täytyy lyhentää, mutta no on tässä kyllä. On tässä lyhennettävää. Tää johto itsessään varmaan menisi aika kivasti tämmöisenä. Jos tää olisi oikein liittymänä, tää valon mukana tullut johto menisi tähän kyllä ihan hienosti. Otetaan siitä ihan melkein ton verran siitä saa pois sitten ottaa. Meidän vielä pikkusen varaa enempi kyllä. Otetaan siihen ainakaan enempää kantti varaa jättää. Jostain tosta kun vedetään se poikki, niin hyvä pitäisi tulla suunnilleen. Noin. Nyt siihen saa kutistesukkaakin kivasti. Noin, ja tosta otetaan noin pois. Semmonen avuksi siihen ja sitten ei pidä nyt unohtaa sitä sukkaa tosiaan. Sitä ei varmaan nyt riitä. Ei ihan riitä paksuudeltaan. Ei. Taas oliks mulla mustaa pitkää letkua. Toi ei nyt ihan riitä. Mutta tosta me saadaan noille johdoon. Johdoille ainakin. On vähän tinaan näitä ennen kuin mä laitan ne tohon. Ei se mitään. Noin ja toinen. Laitetaan se tonne sitten valmiiksi. Sitten kun olisi ollut fiksu, niin olisi laittanut kolvin lämpöä jo äsken, mutta kolvia mä lämmitän, kolvit kuumaksi. Vähän tinaa pintaa.
Siitä ensimmäinen. Noin, niin ne siitä ihan menee kivasti silloin. Sitten vaan heitetään sukat päälle ja lämmitellään. No, tuli ainakin kunnolla sukkaa siihen nyt. Mulla on aina periaate, että mieluummin laittaa vähän enemmän kuin liian vähän. Noin. Sitten annetaan sen vähän jäähtyä. Sitten mä ajattelin tosiaan aika testaa sen lampu, eli laitetaan se paikoilleen sinne. Mites täältä nyt sitten? Niitä lähti se. Sinne se. Pyörää virtaa. Ja valo syttyy. Jes. Ei siinä. Hyvin suoraviivainen homma loppupeleissä. Ja siitä se sama. Oh yeah. No sitten ei muuta kuin pujotellaan johto tuonne runkoon. No ei tässä hirveästi vaihtoehtoista. Aika timmit läpiviennit tässä on kyllä näköjään. Tuolta puolelta se varmaan täytyisi. Otetaan tosta ruuvia auki. Hirveästi sieltä kyllä liikkuu. Tosta se pitäisi kyllä noustakaan jotenkin, mutta yllättävänkin tiukkaa on. Ja katsotaan. Mä en tiedä millainen tää läpiventosysteemi on, että otetaan nyt se akku pois sieltä sitten. Siellä on tunneli, mihin se menee, ja sitten se menee tosta akkupaketin ylitte tuolta tonne alas. Lähtisikö tää toinen puoli paremmin? Se näytti, että tuossa tunnelissakin on tuolla toisella puolella enemmän tilaa. Siellä menee vaan yksi vissiin tonne alas asti läpi. Noniin. Niin se halkee tolla. Okei. Se on tommonen kaksiosainen. Se on tommonen. No, ehkä mä nyt pujotan sen johdon vaan sinne ja mä mietin sitten tätä palikkaa sen jälkeen. Tää nyt sitten, milläs mä saan sen liittimen tuolta ujutettua. Haha. Sainpas. Huhhuh. Ei se vaikeeta ollut. Sieltä se tulee. Joo. Se on hauska köny. Mulla kai mikään hirveä iso tää tila tässä on. Tämmönen 2-metrinen ukkeli täällä. Koittaa könyä lattialla, mutta niin, fillarin huoltoteline. Se pitäisi hommaa seuraavaksi. Tai jossain kohtaa tähän. Ja olen tuossa kattellut kaikkea Motonetista Bilteemasta. Ja osahan on kehunut sitä Bilteema-telinettä. Sä kattelet, että se olisi hinta-laatusuhteeltaan varmaan ehkä hyvä, en tiedä. Jos jollain on kokemuksia hyvistä telineistä tai tästä Bilteeman pyörähuoltotelineistä, niin kirjoittakaa kommenttia alas. Ja suositelkaa jotain hyvää, kaikkea perushuoltoihin taipuvaa. Niin on kiinnostunut. Mutta se Bilteema nyt olisi yksi. Siinä on jotain muutoksia näköjään tullut. Mä oon vähän palstoita lukenut ja siinä on pieniä muutoksia tullut matkan varrella, mutta
Mutta jos ollaan tätä uudempaa versioa, niin kertokaa ihmeessä. Olen kiinnostunut. Mutta nyt me saadaan tuonne johtopaikoille. Hurraa. No. Eikä siinä. Sitten vois vissiin laittaa nämä suojat takaisin. Siitä niin. Nämä oli aika hyvin kireillä alkuun. No on ne nytkin aika kireillä. Sitten vaan sieltäkin. Matelo paikoilleen. Noniin, muovit tois paikoilla. Sitten voisi varmaan ton polkimen laittaa takaisin. Joo. Mitäs nyt? Noin. No oletaan, että se lähtee siitä kiristyä sit sinne. Laitetaan nyt olla ekaksi. No, sinnehän se lähtee uppoamaan sitten taas. Se on suunnilleen pohjassa. Sitten vedetään se momenttiin. Ja appiukoille kiitos momenttivääntimestä tai momenttiavaimesta. Tulee tälläkin käyttöön nyt. Aina näitä päälaitakaan tähän, enkä laita nyt toisiakaan. Mitäs nyt sitten? Väärän kokon, voihan nenä. Noin niin. No, sit me vedetään ne vaan käsikirjoiteen nyt. Ähkäsee vielä kerran, niin sitten se oppuu. Sitten se on hyvin. Tuolle sitten sama homma nyt. Ehkä ihan niin kireellä vedä tätä kuitenkaan. No. Sitten voidaan tuo puoli laittaa kiinni. Ei, on nää sen verran jäykät nää. Ettei ne anna periksi kyllä. Ja siihen täytyy joku muu keksiä. Vedetäänpä se nyt tohon vähän nipparilla kiinni. Ja jos mun jotain on sanottava tästä akusta, niin tää kiinnitys on kyllä niinku aika peffasta, rehellisesti. Koska tää on täällä pohjassa, niin tää on jotenkin vaan perseestä ujuttaa tonne. Tämähän nyt on vaan mun henkilökohtainen mielipite. Jakkuahan ne ei saa ilmaa avainta paikoilleen. Ei saa pois eikä saa paikoille. Nyt se on siellä ja sitten pitää vielä arpoa tää suoja tähän kohdalleen. Nyt se taas meni.
Ja nyt sitten vielä kun pistetään virrat päälle ja tosta valokatkaisijaa, niin meillä on valoa. Niin ja semmoinen tuli tosiaan vielä mieleen mainita, että tästä Yamahan omasta paneelista voi vaan laittaa valon päälle pois. Eli tosiaan, jos valomoodia haluaa vaihtaa, niin se tapahtuu tästä valon omasta virtanapista virtanappia pohjassa ja sitten siinä on eri tilat. Ja sitten siinä oli vielä myös, kun painat 2 kertaa nopeasti, niin siitä tulee toi SOS-valo, hätävalo päälle. Semmoinen huomio vielä tässä. Joo, eli semmoinen homma se oli asentaa ja seuraavaksi voitaisiin lähteä mettään katselemaan, miten se valasee, että siellä on suvasti pimmeitäkin. Mennään kurkkaan. Vum. Joo, siellä on aikamoista jääkenttää tuolla Purtsilla, mutta katsotaan. Tässä on siis useampia eri moodeja. Eli löytyy, tai nyt niinku himmeämällä näistä ajovaloista. Pidetään pohjasta tuosta lampusta. Niin lähtee kirkastuu. Joo, nyt meni päivävalo päälle. Ja pitäisi vissiin olla automatiikkaa sitten, että kun päivällä meet, tuut valastummalle alueelle, niin sitten on menee automaattisesti tuohon himmeelle. Tuossa pistetään tuo kirkkain. Mä en tiedä, säädetään vähän tuota valonkulmaa. No 1000 lumeniin, niin kyllähän se valasee. Tässä ei nyt oikein välttämättä kameraan ihan kerro koko totuutta, mutta ehkä sitä ihan nää viitti pitää, jos kadulla ajaa. Olisikohan joku tommonen, kehtaisikohan tommosta pitää vielä. Kameraruudun näkyy, että palaa vähän läpi, mutta ihan kivasti näkee nyt täällä mettässä vetää. Näkyy ainakin tonne 20 metriä ihan kirkkaasti. Hyvinkin kirkkaasti ja itse asiassa näkyy pidemmällekin. Mut sillä vissiin. Ja mähän hommasin tämän lampun myös senkin takia, kun me paljon ajellaan sitten tuolla katujen varressa tai tien varressa liikenteen mukana muuta kaikkea siirtymiä, niin on sitten kivempi havainnollistaa paremmin hämärässä, että siellä oikeasti jotain liikkuu. Tietenkin ei tätä nyt ole hommattu autoilijat häikäisee, mutta muuten on kiva, että siellä sitten autoilijatkin näkee vähän paremmin. Pitää tätä kulmaa vielä tuossa katsoa säätää pohjilleen. Miten se voi, mihin kuulossa oikeasti laittaa sillä, ettei sit häikäise ainakaan autoilijoita. Mut sillä lailla, siinä se loistaa tosiaan tommoinen halpislampu mulla on tuolla takana, mutta se on itse asiassa yllättävän hyvä. Joo, mutta semmoinen video tällä kertaa. Jos tykkäsit, niin pistä vaikka kanavatilauksia, laita videolle peukkua ja me nähdään taas ensi kerralla. Hei hei!